ottaa vähän vauhtia. Meillä oli tuossa kilpailussa katsomaan tiukkaakin vääntöä ja terveisiä täältä Kouvolasta ja kuuluisesta Lantamutkasta. Se olisi kisaviikonloppu ja tästä se lähtee. Tuossa mun takana näkyy rata, jolla ajetaan tänä viikonloppuna. Tää on useiden kuskien mielestä Suomen paras rata. Itse en pidä tätä parhaana ratana, koska mä en ole vieläkään oppinut ajaa tätä rataa kunnolla. Tää on mulle todella hankala. Mä oon kerran ollut täällä viime kesänä ajamassa. Et saa nähdä mitä tästä tulee, mutta ei mitään, lähdetään nauttiin kuitenkin viikonlopusta. Mutta ennen kuin mennään yhtään pidemmälle, tässä kohtaa haluan muistuttaa kaikkia, muistakaa tykätä videosta, muistakaa erityisesti tilata meidän kanava, koska se on meille tärkeää, se auttaa meitä tässä meidän matkalla huipulle hankkeessa. No kun kausi alkoi, niin kyllähän se odotukset oli kovat tai sellaiset haaveili sellaisista hyvistä saavutuksista ja näin, mutta siellä keskikastiin, siellä se vauhti on ollut keskikastissa pauttia rallaa, mikä on se tällä hetkellä se oma taso kyllä ihan selkeästi. Paljon on virheitä vielä matkassa, mutta koko ajan tässä opitaan, että me ollaan ihan ruukieita tässä hommassa vieläkin, että älyttömästi opittavaa, mutta kaiken kaikkiaan niin mä oon tosi tyytyväinen, että tiimi on aivan loistava ja auto on aivan älyttömän hyvä, että vielä kun oppisi ajaa paremmin, niin mahdollisuudet olisi vaikka mihin, mutta niin on tosi hyvä kausi ollut ja tästä on tosi hyvä jatkaa sitten kohti tulevaa. No, Kouvolan ratahan on tosi tekninen, että tässä on korkeuseroa, tässä on vaikeita mutkia, tässä on vähän jopa hyppyäkin ja tosin noilla meidän V-autoilla nyt ei varsinaisesti ilmaan päästä, mutta keventää kyllä. Mutta tässä voi kyllä mokata tosi helposti ja se näkyy sitten kellossa tai sitten autoon kaiteessa, että tarkkana saa koko ajan olla. Ja se, että tällä radalla on nopea, niin täytyy oppia tämä rata kyllä ihan täydellisen hyvin ja muutenkin kyllä osua kohdille. Että tää on haastava rata, mutta tavallaan se varmasti on se, miksi iso osa porukasta tykkääkin tästä radasta. Saatiin tässä kesken kauden vielä pari uutta sponsoria mukaan, eli Karolan rengas ja auto lähti mukaan, kuten myös meidän viime kauden sponsori Jukolan apteekki. Sen takia tässä nyt vielä laitetaan niinku uusia tarroja autoon. Sitten tehdään myös laitetaan vähän Fire Factorin liekkejä, vähän korjausteippausta, laitetaan uudet liekit tuohon etulamppuun. Tällaista pientä fiksiä. Hyvä tulee. Me ollaan pikkuhiljaa aletaan suunnittelemaan ensi kautta tässä, vaikka tämäkin kausi on vielä kesken, mutta sponsoreita tarvitaan ensi kaudestakin, jotta saadaan kausia ajettua läpi. Niin jos firmaa kiinnostaa lähteä mukaan, niin ilman muuta on yhteydessä ja ruvetaan miettimään, minkälaista yhteistyötä me voitaisiin tehdä. No siis toi eka mutka on se, että jos tuossa jää ulkoreuna, niin sieltä tulee kaikki sisätauviin. Siinä on pakko nostaa. Niin. No mitä sitten tässä jossa sisäreunasta pääset vähän niinku kärkeen, mutta et edelle, niin sä joudut tuohon ekaan mutkaan ajaa vähän niinku huonolla linjalla, kun tavallaan ei se optimaalista olisi ajaa tuolta vasemmalla. Ei se haittaa, se on vai onko se nyt lähdössä siihen ekaan mutkaan tullaan vähän hiljempaa? Se pakosti sinne vähän kun sen ollaan rinnakkain. Mutta tästä tullaan kolmosella ja jossain täällä täytyy vaihtaa, jarruttaa ja vaihtaa ja siinä se lähtee niinku. Niitä se kuitenkin käännetään selkeästi soralla, niin sen takia se lähtee. Se on niin käsittämätöntä, että tässä ylämäskin niinku ollaan niin raju. Mutta täällä jossain se täytyy vaihtaa.
ihan paska. Eihän ollut. Eti vaan uskaltaa mennä. Oli. Eti vaan uskaltaa vielä enemmän. Mä otin vähän varuus. Mä vähän yritin hakea vaan niitä jarrupaikkoja. Joo, siinä oli vähän tilanne jo siinä alamäki. Uskalsitko tokalla kerralla vetää sitä ykkösmutkasta täysin? Katseltiin, että sehän meni hyvin. Joo. Kyllä sen uskon. Jokeri meni vähän viikkoon. Täytyy katsoa se inkaari, että mitä se... Joo, ja sitten täytyy kuulemma katsoa noin aurauskulut. Aha. Sen verran tökkäs asfaltin reunaan. Joo. Mut siis ihan hyvähän ne on reineissä kokeillut. Se on hyvä treeneissä hakee rajat. Nyt aamulla vetää se jokeri vielä, se on niin... Tulee sieltä niin yllättäen, että Joo. se täytyy vielä ajaa. Kyllä tästä on niinku... Nyt on hyvä, luottavasti mieli. Huomiseen. Ehkä paras fiilis. Koko kesänä niinku perjantai jälkeen. Ja me ollaan kohdalla. Niin, joka on niinku... Joka ennakko-odotukset oli nollat ja oli saanut viikkoon menee kuitenkin. Hyvä tästä. No, miltä se pöykä näyttää? Hyvältä niinku aina. Ja Teemun paperit on niinku... Että saa valittamista. Ja täällä tiimi hengissä pysyy. No, mikä tilanne? Ihan hyvä. On vielä paljon opittavaa radasta, mutta maitto. Rajamaitto hyvin ja mä sanon meidän kameralle, niin tässä on Mr. Rallycross Podcast ja Henkka tekee niinku lajin eteen aivan järjettömän hienoa työtä. Se on niin sellaista, mitä meidän muidenkin pitäisi tehdä ja pyytää tätä työtä lajin eteen, niin se on aivan no hattu päästä täältä suunnasta, jos olisi hattu, mutta se on täällä Siinä on suora hattu. virtuaalinen hattu. No niin täältä näin nostetaan. Kiitos. On kyllä niin upea työtä, mitä teet. Niin, tämän päivän treeni. Me oltiin ennen tätä viikonloppua, me oltiin 1 päivä treenaamassa lähtöjä. Lähdöt meni siellä erittäin hyvin ja mä luulen, että ne sujuisi nyt täälläkin hyvin. Hiukan auto sutisi enempi paikaltaan lähtiessä, mutta ei ilmeisesti kuitenkaan liikaa. Ja nyt on lähtöjen kannalta, nyt on parempi tilanne aikaisempiin verrattuna. Pitäisi onnistua lähtöjen paremmin. Kakkonen on mennyt monta kertaa ohi, kun on yrittänyt vaihtaa kakkosia, niin nyt ne ainakin tänään onnistuu ne hyvin. Ja auto kuulemma käyttäytyy radalla hyvin, niin kaikki pitäisi olla hyvin. Tosiaan etukäteen oli vähän semmonen, että en tykkää radasta ja mitäköhän tästä tulee ja kun en tykkää radasta ja kuinkahan mä vauhti riittää ja näin, mutta sit se jotenkin vaan sai siihen ajoon sellaisen rennon otteen, että sitä ei niinku se mennyt yliyrittämiseksi, niin sit se myös kello tykkäsi ihan hyvin siitä. Vielä se oli varovaista monessa kohtaa, mutta se oli vähän tavallaan niinku tarkoituskin, että mieluummin näin kuin että mennään joka mutka vähän miten sattuu, niin siitä on ihan hyvä lähteä huomenna sitten nostaa vauhtia. Tiedän jo parit paikat, missä voin ajaa lujempaa, niin täytyy sitten vaan keskittyä huomenna ja yrittää niissä parantaa. Hyvä fiilis jäi kyllä. Mun mielestä Pööki on tällä kaudella ajanut silleen niin kuin aika lailla systemaattisesti sinne niin kuin D-finaaliin ja joskus on ollut aika lähellä, ettei ole päässyt C-hen. Ja näen, että Pöökillä niin kuin mahdollisuudet on ihan niin kuin realistisetkin siihen, että kun kaikki vaan osuu kohdalleen, niin D:stä nousee C-hen.
Mutta se, että jos tämmöisessä porukassa ajaisi C ja sit vielä nousis B, niin se olisi kuitenkin niinku ihan semmonen niinku loisto-onnistuminen. Ehkä siitäkin jotkut juhlat vois seurata. Tää rata voi olla Pöökillä hiukan haastava siltä kannalta, että jos se saa sen normaalin adrenaliinipiikin, minkä se saa ja unohtaa välillä vähän jarruttaakin tietyissä paikoissa, niin täällä sitä ei voi tehdä. Täällä on vaarallisia jarrupaikkoja. Täällä täytyy ajaa tarkkaan. Toisaalta se voi mennä niinkin, että se sopii silloin oikeinkin hyvin. Kyllä se haikeus on niinku isoin, että nyt tuli meidän onneksi vielä yksi kisa lisää tuohon syyskuun loppupuolelle, että päästään vielä kerran ajaa. Se vähän venyttää meidän kautta. Muutenhan taas päättänyt tähän niin kuin huomenna olisi viimeinen kisa. Niin kyllähän se niinku, tää on niin lyhyt kuitenkin tää kisakausi Suomessa, että tää menee ihan hujauksessa ja sitten kun omatkin työt, mitkä pitää hoitaa, mullakin niinku kesällä keikkaa piisaa, niin kyllä tässä sillä saa kieli pitkällä mennä tän kesän. Että se on semmoista. Ei se, nautitaan se hetki kun tätä on ja sitten taas odotetaan, että lumet sulaisi ja pääsis taas radalle. Että se on pitkä odotus se. Pööki, huomenta. Huomenta. Teemu, huomenta. Huomenta. Petri. Tänne huomenta. Huomenta. Mäkin sanon huomenta. Metsäreiden aamukoulu. Tai kun toi teltta heilu ihan, tai tää auto heilu ihan vitusti, niin mua pelotti, kun mä olin ne kaikki materiaalit osannut, että se oli rasvakeittimet ja kahvikeittimet ja kaikki hyvät. Onko ne nyt pysynyt vai eikö ole pysynyt? Ei mitään! Tervetuloa Kouvolan kisoihin! Ja lähdetään tuomariston esittelystä. Toiston puheenjohtajana Tomi Kurki. Huomenta. Tuomareina Petri Pohjola ja Rissasen Pasi. No niin, Pööki. Alkaako se jännittää? Alkaa. Ei sais. Tuli sellainen kisapäivän normaali epävarmuus ja jännitys. Täytyisi saada se sama fiilis kuin eilen oli. Ihan vaan saa rentous, että lähdetään ajelemaan samalla mummo kauppareissulla. Niin sen fiiliksen kun saa, niin sit ajo sujuu. Nyt ei oikeesti tiedä, onko tuo rata oikeesti kuiva vai ei. Harvalla lähdetään.
toisaalta pois. Firma Kulukon Matti ja maalauspalvelu Mottinen. Ja täällä Riku lähettää yhteistyökumppaneita. Oli hyvä se. Kyllä se niinku... Tää oli aika Paljon sellaisia, että ensimmäinen kierros, että kaikki toi kohtuu ensin. pystyn ajaa lujempaa, mutta joskus paikat jo. Ei mennä huuhkajan noin. Ei mennyt karkuun. Mä katsoin samaa, että mä pysyin siinä kyydissä ja se oli niinku itelle semmoinen, että ihan sama vaikka mä nyt jonkun mutkan ajan vähän huonosti, mä pysyin niiden kyydissä. Lähdössä se jäi sutiin paikalle, mä jäin ihan sen takia se lähdössä. Joo, se meni huonosti. Mutta hyvin mä pidin sit siinä siellä ekas, mutta siellä ylhäällähän me otettiin, kato ton, oliko se Valonen mukaan? Joo, keltainen. Joo, niin me otettiin sen kanssa, että mä mentiin ihan siellä kylkikyllä. Sillä liukui vähän ulos ja mä pitkäsin sen sisään ja me oltiin kylkikyliin. Odotellaan toisen erän alkua ja Yhteistyökumppaneina on myös hyvät huolto. päivän aikataulusta osaatte se ottaa sanoa muuta. Se on siinä. Mikäs se toinen alkuerä, mikä me voi lähteä? Lähtö numero 19. Käy ajaa lenkki tuolla. Se oli hyvä. Jumalista. Nyt oli hyvä ajo. Ei se paljon paremmin enää voi sujua. No joo, aina voi vähän. Se oli ihan hyvä, sä sait ihan hyvän lähdön ja loppujen lopuksi kävi sit niin, että sä sait ajaa oikeastaan ihan tyhjänä. Joo. Miten se lähdös kävi? Kun... Siis sun takana toi Hohkala ja Kingeli taisteli ja ne törmäs toisiinsa, niin sit sulla oli taakse ihan vitusti tilaa. Niin mikä se ekas mutkas kävi, kun mä oonkin yhtäkkiä kolmantena? Siinä sisällä vaan kikko. Okei, kato kun mä en tiennyt yhtään. Se oli semmoinen, että en mä pystynyt sitä sulle kertoa siinä. Kato kun mä jätin tilaa sinne sisään. Ja sit mä menin yhtäkkiä mäkeen niinku kolmantena. Mä mitä tapahtui? Se oli viisasta se, että niille jos olisit painanut sinne, saisit olla siinä samassa. Joo. Mä olin melkein valuin sinne ulos, sinne pehmeälle. Sama voit kiertää sen mössön sieltä ulkokautta tai sen mikä niinku taisteluun ja Hohkala ja Kingeliin jäi sinne sun taakse. Nehän taisteli sinne sit niin, että Hohkala meni lengasti sinne. Ai jaa. Motorsport ja FK-auto 51,6 parat tiedot. kumppaneita arvostelussa. Pikkuinen peukku pitää ottaa kyllä niinku Eikö se pitänyt ottaakin? Potterille, jos pekoinen on menton päällä, että ajatti lisälenkin tuohon väliin. Mainin kantaa kovaa vauhtia kiinni ja nyt varmistettiin tuon niin sanotus aikasella jo 16. lisälenkillä se, että päästiin Se menee muutkin lujaa. City lights blind us, lost souls in this burden.
Pasilassa oli ja levällä tuli joku semmoinen ihan pikkuriikkinen ajolinja. Hyvä lähtö ei ole onnistunut. Näin, mutta ei vaikuta Kakkonen yhtään huti. mihinkään. Meniks kakkonen huti? Ei. Koronen, Huti. levä, Niin, se jäi vaan sun. Se lähti huonosti ja sitten vielä huti. Mutta Hyvä kisa. sit oli hyvä. Oli. Ja kattokaa Inkaaria. Tein ihan pikkasen hienon ohituksen Hohkelasta tuolla. Joo, se oli toimiksääkin. Auto erilainen. Oliko se auto? Oli. Se oli paljon parempi tuolla ylhäällä, mutta nyt se pohjaa tuossa sodalta asfaltille tuossa lopussa, se pohjaa 2 kertaa. Ei haittaa mua, mutta se pohjaa perä. Okei, no ei se antaa tehdä niin. Se haittaa ajamista. Sen takia Ei ei haittaa. nostamaan. Ei haittaa. Kuuluttajakin reagoi tuohon sun ohitukseen. Se oli oikeesti sellainen niinku kilpailuohitus. Joo. Se oli... Sano uudestaan. 49,8. Ei oo totta. Jalanjärven tuossa liikenteessä RX-Master. Mä otin 3 sekkaa kierrosajasta pois. Melkein 3 sekkaa. 2 sekkaa kierrosajasta pois. Hyvinkäällä Kuukka. Moi. Ei jumalista. Menestyksekästi. Ei siinä mitään. Miltä se tuntui? 3. alkuerä. Hyvältä. Se tuntui tosi hyvältä. Käsittämätöntä kuinka kierrosajat parani noin paljon. Että se oli... Ei voi ymmärtää. Joku osui kohilleen nyt ja vauhti löytyi. Vauhti löytyi ihan eri tavalla. Lähtö meni pilalle, mutta muuten aivan älyttömän. Tosi huikeita aikoja. Siitä olen iloinen. Leinonen on sen jo ekalla kierroksella suorittanut. Ja Kostiainen Akutyös, mut sinne siellä on Vuorimaa spinnasi. Joo. Kolmonen kolmantena ja nelospaikalla ja Leinosen Vauhti on riittänyt vaikka mihin. ja nyt kun Kostiainen pääsee ajamaan tätä puhdasta kierrosta, ei ole ketään edessä eikä tarvitse peiliin tuijotella, niin sitten ajoi ainakin toistaiseksi nopeimman kierrosajan tässä lähdössä. Ja Kostiainen... Taas on finaalin jälkeen vähän semmonen sanaton olo. Jännää miten me ollaan samassa tilanteessa niin kuin joka kerta. Ja on tuossa Korhonen on mikä tulee. Kierrosaika. Niin ja mä pääsin ihan hyvään sinne niinku... Sinne ylämutkaan hyvällä sijoituksella. Siinä on sulla niinku... Se on sulla sen kun se ajaa vaan ja... Ilman pyörähdystä sä olisit ollut ihan niinku taistelussa mukana. Niin. Yhdellä kierroksella unohdin vaihtaa kolmoselle suoralla, kun oli niin vittu raivo päällä, että nyt mennään sieltä. Vittu kun ne rupee huutaan rajoittaa, mutta ai niin joo.
No, ei se. Vauhti on ihan järjettömän hyvä ja auto on järjettömän hyvä, niin ei tässä Vauhti oli nyt hyvä. ei niinku turha tässä nyt. Niin se on niinku. Niin kuin mä sanoin, niin finaali to finaali, niin se sattuu ihan mitä vaan. Nyt sattuu huonosti. Päivähän oli hyvä, nousi johteen. Tämä oli tosi hienoa. Niinku, vaikka alkuun sanoikin, että vähän tykännyt radasta, mutta siitä sitten oppi tykkää pikkuhiljaa. Kolmannessa alkuarassa se niin joku suonenpeto tuli. Rupesi vauhtia olemaan ja itselle jotain ihan muuta kuin se on tähän asti ollut. Ja finaalissakin vauhti oli hyvä. Siinä vaan ikävä kyllä kilpakumppani pilasi mun finaalien kanssa mutkassa. Harmitti siinä tilanteessa aika paljon. Mutta eihän ole. Niin ne oli. Niin. Niin. Niinku maittoa oli, mutta ei se sitten voinut mitään. Peli oli pelattu kyllä siihen kun spinnaa, niin ei siinä sitten enää mitään tehtävissä. Joo, sä jäit kyllä niin paljon, niin. että se oli ihan mahdotonta. Joo, yhden päänähän mä sitä vielä sain puristettua, mutta siihen se sitten jäi. Joo, tää oli hyvä viikolla. Tästä jäi, vaikka finaali meni vihkoon, niin jäi kyllä hyvä maku. Loistava parannus. Niin, ja sit me ei tötölty mitään niinku taktiikoiden kanssa ja muutenkin niinku huomaa selkeästi, että kun nyt ollaan harjoiteltu tässä vähän kesällä yhdessä toimimista, niin ne rupeaa paremmin ja paremmin nyt toimimaan. Niinku synkkaan kaikki. Kierrosajan perusteella voit ajaa jopa Niin. Kiitos kaikille, jotka on tämänkin videon taas katsoneet. Erityiskiitos kaikille kanavan tilaajille ja someseuraajille. Ja te, jotka ette vielä ole tilannut tai seuraa, muistakaa tehdä se nyt. Eiks je? Ja kuukauden päästä ajetaan kauden viimeinen kilpailu Honkajoella. Siellä sitten nähdään. Ei muuta kuin hei. Moi moi.